No niin, nyt meikäläinen on herännyt tästä ja se oli 7:07, kun mä heräsin. Laitetaan tästä nyt näitä verhoja auki. Aha, tonne on jäänyt jo. Tänne on jäänyt tuuletukset tänne. Valmiiksi auki. Ei tarvitse sitä avata sitäkään, kun oli jo valmiiksi jääne. Kiuu. Joo, hyvää huomenta vaan kaikille tästä. Ja katsotaan, kauan tää ottaa taas se edellinen video, joka oli 6 minuuttia. Yli 6 minuuttinen video, niin se otti sen pari tuntia, kun mä latasin sitä tupeen. Kun on niin paska netti. Sille ei voi mitään. Se tulee sitten parin tunnin sisään. Jos tästäkin tulee pitkä video, niin tulee parin tunnin sisään videoa sitten. 2 tuntia se ottaa. Se on aika perseestä, mutta sille ei nyt voi mitään. Kun ei ole nopeita nettiyhteyttä, ja sille ei voi mitään. Kun ei saa nettiä nopeammaksi, ei sitten kirveelläkään, niin sitten sille ei sitten voi mitään. Ei sille sitten mahda erkkikään mitään, että ei saa nettiä nopeammaksi, niin ei saa nettiä nopeammaksi. Kaikki on yritetty, että ei anna puhelinrasiasta meikäläiselle uppikaistaa, ei anna yli megaseen, niin tää tulisi nopeammin tää video. Kyllä sen 4G-mokkulalla voisi vähän nopeammin pistää, mutta kun ei ole nyt sellaista. Kun se on äitellä lainassa, se lainaa sitä, kun sille on net, se ei ole omaa nettiyhteyttä, niin lainatko mun sitten mokkulaan. Täällä on kahvit jo valmiina. Muuta kuin vettä täältä tänne koneistoon, vettä koneistoon. Vettä koneistoon, niin näette sitten vaan. No, taisi mennä vähän alas toi kuva. Noin. Tästä se lähtee. Vettä ja kahvit tulemaan. Vähän vielä olisi saanut ottaa aikaa eruissa. Mä luulin, että jo kutosessa asti, mutta ei, kun se oli vasta 4 kuppia. Nyt se alkaa olemaan valmis toi kahvi sitten. Noin ja. Siitä lähtee kahvit. Tosta mä vetän sen nyt naamariin tämmösen. Nyt. Tästä naamariin. Kohta vitamiinia naamariin tosta. Ja tosta tulee kohta kahvit ja tästä lähtee aamu käyntiin kahvilla ja vitamiinilla. Niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Ei laita tehdä liian pitkää videoa, että ei tehdä liian pitkää videoa, ettei uppi ole liian perkeleen pitkä. Kun mä en viittis 2 tuntia lataa 6 minuuttia videoa vittu. Se on ihan perseestä ladata 2 tuntia 6 minuutin videoa. Niin se on aika perseestä. Mut sille ei voi mitään. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, vitamiinit ja kahvit naamariin, niin sitten päästään hetken päästä, kun saadaan kännykkäkin ladattua, niin pyöräileen näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.